Niin, huomenta kaikille. Tervetuloa Luotu-hankkeen webinaariin perinnebiotooppien kunnostuksesta ja hoidosta. Osallistujille muistutan tässä vaiheessa, että pidättehän mikin ja kameran suljettuna esitysten ja webinaarin ajan. Jos kysymyksiä ja kommentteja tulee mieleen, niitä voi kirjata keskusteluikkunaan. Kysymyksiin vastataan aina kunkin esityksen lopussa. Tämä webinaari tallennetaan ja tallenne viedään Luotu-hankkeen verkkosivuille, jossa sitä voi käydä katsomassa 3 kuukauden ajan tämän webinaarin jälkeen. Kaikille osallistujille lähetetään tämän webinaarin esitykset ja myöskin tallennelinkki palautekyselyn liitteenä. Tässä webinaarissa nähdään tänään seuraavat esitykset. Aluksi Heidi Tanskanen, eli minä, projektiasiantuntija Luotu-hankkeesta Suomen metsäkeskuksesta. Kerron vähän tästä webinaarin järjestävästä hankkeesta ja sen toiminnasta. Minun jälkeeni tulee asiantuntijaesitystä pitämään Liina Salonen, aluekoordinaattori Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Hän kertoo perinnebiotooppien kunnostuksesta ja hoidosta. Sitten meillä on vuorossa ylitarkastaja Maria Ylirenko ELY-keskuksesta, joka kertoo ruovikon niitosta osana merenrantaniittyjen kunnostuksia. Ja viimeisenä meillä on toinen puheenvuoro Maisa Paakkinen M&M Paakkinen Oy:stä, joka kertoo käytännön kokemuksia perinnebiotooppien kunnostuksesta ja hoidosta. Mutta pitemmittä puheitta eteenpäin. Luonnonhoidon tulevaisuuden tekijät eli Luotu-hanke. Luotu-hankkeen toteutus on alkanut 1.12.2022 ja Luotu-hanketta toteutetaan vielä kuluvan vuoden elokuun loppuun saakka. Tämä hanke saa rahoituksensa ympäristöministeriöltä sekä maa- ja metsätalousministeriöltä. Ja hankkeessa on 2 päätoteuttajaa, ne ovat Suomen metsäkeskus ja Työtehoseura. Hankkeessa projektipäälliköinä toimivat Johanna Virtanen metsäkeskuksen puolella ja Mikko Veistola Työtehoseurassa. Ja minä, Heidi Tanskanen, olen tosiaan projektiasiantuntijana Metsäkeskuksen palveluksessa. Tämän hankkeen yhteistyöryhmään kuuluu Metsähallituksen luontopalvelut, Uudenmaan, Varsinais-Suomen ja Etelä-Pohjanmaan ELY-keskukset. Hankkeen ohjausryhmässä on edellä mainittuja mukana lisäksi Koneyrittäjät ry ja Metsäkoulutus ry. Ja tämä hanke on eräänlainen pilottihanke, jossa kartoitetaan alan koulutustarpeita ja pyritään luomaan tuotteita, joilla näihin koulutustarpeisiin voidaan vastata. Tämän hankkeen tuloksia tullaan jatkamaan ja hyödyntämään laajapohjaisessa Biodiversity Life-hankkeessa, joka on käynnistynyt vuoden 2024 alussa ja tulee kestämään 8 vuotta. Luotu-hankkeen tavoitteena on parantaa luonnonhoidon suunnittelu- ja toteutusosaamista erityisesti keskittyen Helmi- ja Metso-ohjelmien elinympäristöjen kunnostus- ja hoitotöihin. Ja näistä erityisfokuksessa ovat yleisimmät työt, kuten soiden ennallistaminen ja lehtojen hoito. Myös vesien suojelu on luotu hankkeessa tarkastelun kohteena. Tältä sektorilta etenkin monivaikutteiset kosteikot ja pienvesien tilan parantaminen valuma-alueella. Lisäksi Luotu-hankkeessa halutaan lisätä luonnonhoidon kiinnostavuutta nykyisten ja uusien yrittäjien keskuudessa sekä lisätä yhteistyötä luonnonhoitoa edistävien organisaatioiden välillä. Ja haluamme myöskin jakaa tietoa maanomistajille luonnonhoidon vaikutuksista ja mahdollisuuksista. Tämä hanke tuottaa hyvin monenlaista koulutusta, opiskelumateriaalia sekä hinnoittelulaskurin. Luotu-hankkeessa järjestetään käytännönläheisiä maastokoulutuksia luonnonhoitohankkeista eri puolilla Suomea. Maastokoulutusten järjestäminen aloitettiin pienessä mittakaavassa jo viime syksynä ja sitä jatketaan tulevana toukokuun ja kesäkuun aikana. Lisäksi tässä hankkeessa järjestetään lukuisia webinaareja eri aihealueista. Tämä webinaari on yksi näistä. Kaikki webinaarit tallennetaan ja niihin voi tutustua myöhemmin hankkeen verkkosivuilla. Sekä esitysdiat että tallenteet löytyvät verkkosivuiltamme tässä mainitussa osoitteessa. Olemme järjestäneet myös alan yrittäjille verkostoitumistilaisuuksia eri puolilla Suomea. Näissä tilaisuuksissa yrittäjät ovat voineet jakaa omia kokemuksiaan luonnonhoitotöistä ja myös etsiä kumppania uusien hankkeiden toteutukseen.
Kaikki luotuhankkeen tulevat koulutukset löytyvät Metsäkeskuksen koulutuskalenterista, johon linkki tässä esityksessä. Edellä mainittujen lisäksi tässä hankkeessa kootaan luonnonhoitohankkeisiin liittyvää opiskelumateriaalia sekä Suomen Metsäkeskuksen että Työtehoseuran oppimisympäristöihin itse opiskelua varten. Työtehoseura on myös parhaillaan tuottamassa yrittäjille hinnoittelulaskuria luonnonhoitohankkeiden kustannusten arviointiin. Tämä hinnoittelulaskurin testiversio löytyy tästä linkistä. Jos haluat saada tietoa hankkeen koulutuksesta suoraan sähköpostilla, etkä vielä ole sähköpostilistallamme, voit lähettää yhteystietosi projektipäällikkö Johanna Virtaselle. Ja viimeisenä tässä on vielä linkki luotuhankkeen esittelyvideoon, josta näkee esimerkkejä siitä, minkä tyyppistä koulutusmateriaalia tässä hankkeessa tullaan julkaisemaan. Ja nyt kiitän teitä mielenkiinnosta luotuhanketta kohtaan ja voimme siirtyä seuraavaan esitykseen. Ja nyt annan puheenvuoron aluekoordinaattori Liina Saloselle Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Hän kertoo meille perinnebiotooppien kunnostuksista ja hoidosta. Ole hyvä, Liina. Kiitoksia. Mä olen tosiaan Liina Salonen ja työskentelen Varsinais-Suomen ELY-keskuksessa. Ja olen työskentellyt tässä viime vuodet Helmi-ohjelmassa perinnebiotooppien parissa koordinaattorina ja nyt tällä hetkellä aloitin juuri tässä Biodiversity Life-hankkeessa. Ja kerron nyt tänään näistä perinnebiotooppien kunnostuksista ja hoidosta ja vähän taustoja ja minkälaisiin tavoitteisiin niillä hoidolla pyritään. Ja sitten katsotaan, miten tämä jako täältä onnistuu. No ja mä aloitan vähän kertomalla, että minkälaisten ohjelmien ja hankkeiden kautta me näitä kunnostuksia tilataan täällä meillä ELY-keskuksessa. Eli yksi tämmöinen iso ohjelma on ollut tämä Helmi-ohjelma, joka alkoi vuonna 2020. Ja se on ympäristöministeriön käynnistämä tämmöinen ohjelma, jossa kunnostetaan uhanalaisia elinympäristöjä. Ja tämä ohjelma jatkuu sitten vuoteen 2030 asti. Ja siinä on mukana ELY-keskukset, 13 kappaletta, ja Metsähallituksen luontopalvelut. Ja me niin kuin teetetään sitten näitä kunnostus- ja hoitotoimia. Ja tehdään sitten sellaista kohteiden valintaa, hoitosuunnittelua, ja sitten kilpailutetaan kunnostuksia ja hoitoja, eli näitä käytännön töitä. Ja sitten tänä vuonna alkoi tämä Biodiversity Life-hanke, ja tätä lausuessa menee kieli niin solmuun, niin ollaan annettu sille lempinimi Prioska. Ja tämä Prioska on nyt Suomen suurin tämmöinen luonnonhoitohanke, joka on alkanut. Eli nämä Life-hankkeet on tämmöisiä EU-rahoittamia luonnonhoitohankkeita. Ja tämän tarkoitus on kestää 8 vuotta, ja tässä on iso määrä yhteistyökumppaneita mukana. Ja Helmi-ohjelma sijoittuu niin kuin tämän Prioskan sisään, eli nämä toimii sitten yhtenä isona kokonaisuutena. Sitten vähän esimerkkejä, minkälaisia suunnitelmia meillä on nyt täällä Varsinais-Suomen ELY-keskuksessa tämän vuoden kunnostus- ja hoitotoimille ja minkälaisia ollaan tehty. Eli meidän toiminta-alueeseen kuuluu Varsinais-Suomi, Satakunta ja Saaristo, eli aika iso alue. Ja tämän vuoden suunnitelmissa nyt niin kuin tässä perinnebiotooppiteemassa on tuommoinen 10 kohteen kunnostus. Ja nämä tulee sisältämään aitaamista, pienimuotoisia raivauksia ja sitten niittokohteita ja ruovikon murskausta. Ja meillähän on Helmi-ohjelmassa sitten muitakin teemoja, on metsäiset ympäristöt, suot, rannat ja pienvedet. Eli tämä on niin kuin yksi osa-alue tästä Helmi-ohjelmasta. Ja tänä vuonna ollaan suunniteltu, että meillä olisi painotus noissa niittokohteissa. Mutta esimerkiksi viime vuonna tehtiin aitoja noin 6 kilometrin verran ja sitten toissa vuonna niin melkein 17 kilometriä tai teetettiin. Ja sitten aina olen mielelläni kertonut vähän taustaa näistä perinnebiotoopeista. Termi ei välttämättä kaikille ole ihan tuttu, niin perinnebiotoopeilla tarkoitetaan tällaisia perinteisen karjatalouden myötä syntyneitä elinympäristöjä. Siitä ei kauhean pitkä aika ole, ehkä 100 vuotta, kun jokaisessa talossa oli vähän eläimiä. Muutama nauta ja lammas ja hevonen vähintään. Ja
se karjan laidunnus ja sitten varsinkin karjan rehun niitto ja kerääminen loi sitten tämmöisiä perinnebiotooppeja. Ja tarkoitetaan ihan niittyjä, sitten tämmöisiä kuivia ketoja, jotka on niin kuin kuivia niittyjä, kallioketoja, sitten on merenrantaniittyjä, ustosia perinnebiotooppeja, eli sitten metsälaitumia ja hakamaita. Ja metsälaitumia ja hakamaan ero oikeastaan siinä puuston määrässä, että hakamat on semmoisia väliäpuustosia alueita, missä sitten on enemmän niitä niittylaikkuja siellä kenttäkerroksessa. Ja kaikki nämä perinnebiotooppien luontotyypit on uhanalaisia ja lähes kaikki äärimmäisen uhanalaisia, eli ne on vaarassa hävitä kokonaan, jos mitään ei tehdä. Ja meidän maan uhanalaisista lajeista neljännes on riippuvaisia perinnebiotooppeista. Ja maatalous, kun on muuttunut, niin perinnebiotooppien määrä on vähentynyt ihan huimasti. Tässä on tämmöisiä määriä lueteltu näistä tuoreista heinäniityistä, mitkä on vain yksi niin kuin tämän perinnebiotooppien luontotyyppi. Eli niitä 1800-luvun lopulla oli noin 200 000 hehtaaria. Meillähän on Suomessa hyvin hyviä tilastoja jo pitkältä ajalta, niin näitä lukuja on saatu sitten tuolta niin kuin 1800-luvultakin selville. 60-luvulla tapahtui näitä suuria muutoksia ja silloin tuoreiden heinäniittojen määrä tipahti 30 000 hehtaaria. Nykyisin arvioitaisiin, että niistä toissa noin 2700 hehtaaria. Eli tuosta vähän hahmottuu se valtava muutos, mikä siellä on tapahtunut. Ja pahimpina uhkina perinnebiotoopeille on tietenkin tämä karjatalouden väheneminen, että niiden olemassaolo on tosi tiukasti sidottu tähän karjatalouteen. Ja sitten umpeen kasvu, eli kun ne alueet jää hoitamatta, niin ne siellä alkaa heinittyä ja vesakoitua ja tapahtuu tämmöistä umpeen kasvua. Sitten on myös maankäytön muutoksia tapahtunut ja ihan tämmöinen yleinen rehevöityminen esimerkiksi typpilaskeuman kautta, niin se selkeästi suosii niitä nopeasti kasvavia lajeja, jotka viihtyy tämmöisiä rehevillä kasvupaikoilla. Ja tästä tuli tosiaan uudestaan tämä, että uhanaisista lajeista 24% niin ensisijainen elinympäristö on perinnebiotooppi. No miksi niitä sitten kannattaa hoitaa? Nämä on hirmuisen lajirikkaita elinympäristöjä. Eli ihan 4 metrin alueella voi hyvällä perinnebiotoopilla olla 30-40 kasvilajia. Ja jokainen kasvilaji toimii sitten elinympäristönä ja ravintona lukuisille selkärangattomille. Ja toi on aika iso määrä täällä meidän karuissa Suomen oloissa. Ja tosiaan näillä perinnebiotoopeilla elää paljon uhanalaisia lajeja. Nehän on myös maisemallisesti kauniita. Ja sitten yksi erittäin tärkeä asia on se, että perinnebiotooppien hoidolla tuetaan paikallisia viljelijöitä ja maaseudun elinkeinoja myös. Tässä on sitten tämmöinen mukava maisemakuva tuolta Paimienjokilaaksosta ihan vain esimerkkinä siitä, että tässä on tämmöistä jokivarsiniittyä. Eli tämän tyyppistä voi esimerkiksi olla ne alueet. Tässä sitten taas vähän tämmöinen ehkä harvinaisempi luontotyyppinä on näitä saariston kalkkivaikutteisia ketoja. Eli tämä on aika hienon näköinen sitten, kun siellä on voimakas kukinta päällä. Ja tässä sitten kuva tämmöistä puustoista perinnebiotoopista. Tämä on Paimiosta myös ja tämmöinen hakamaa, jota on laidunnettu. Ja näille sitten perinnebiotoopeille voidaan tehdä kunnostusta ja hoitoa. Ja näiden erona on se, että kunnostuksella tarkoitetaan yleensä tämmöistä kertaluontoista aloitustoimenpidettä. Esimerkiksi jos se alue on aikoinaan ollut vanha laidun alue, mutta se on kasvanut umpeen, niin sieltä pitää raivata sitä puustoa pois, että saadaan valoisuutta lisää. Eli nämä perinnebiotooppien lajit niin hyötyy valoisista olosuhteista. Sitten ihan niitylle, jos siellä on oikein rehevä kasvusto, niin sinne voidaan tehdä vaikka pari kertaa kesän aikana niittoa, jotta saadaan sitä voimakkaasti kasvavaa kasvimassaa sieltä pois niin kuin aloituksena. Sitten voidaan myös aidata vanhoja laidun alueita. Meillä on paljon tehty nyt näitä aitaamisia, eli tämmöisiä kohteita, mistä tiedetään, että ne on aikanaan ollut laitumia. Ja me ollaan tehty vaikka perinnebiotooppi-inventointi ja sieltä löytyy vielä
niittylajistoja, merkkejä siitä vanhasta laidun historiasta, niin tämmöiset alueet kannattaa ottaa uudelleen hoitoon ja siellä se siemenpankki on olemassa, eli nopeasti hoidon myötä ne sitten kehittyy taas perinnebiotoopeiksi. Ja sitten voidaan myös tehdä vaikka tämmöinen aloitus, niitto tai ruovikon murskaus rantaniityillä ja sen jälkeen jatketaan hoitoa sitten laiduntamalla. Ja hoidolla tarkoitetaan tosiaan semmoista vuosittaista hoitoa, esimerkiksi just laidunnusta tai vuosittaista niittoa, sitten voi olla semmoista ylläpitoraivausta, joka ei välttämättä tarvitse olla ihan niin isoa kuin tuo aloitus, kunnostusraivaus. Tai sitten voidaan joillain kohdalla pitää tehdä sitä ruovikon niittoa tai murskausta sitten useampana vuonna. Ja raivauksien tavoitteena tosiaan on se valoisuuden ja avoimuuden lisääminen. Eli nämä lajit tosiaan kaipaa sitä valoisuutta. Tavoitteena näille kohteille on semmoinen vaihteleva puuston rakenne. Siinä on hiukan erilainen tavoite kuin esimerkiksi metsätalous metsälle, kun tehdään raivaukset. Eli jos tavoitteena on niin kuin puuston kasvatus, niin siellä monesti tavoitellaan, että siellä voi olla vaikka yhtä puulajia ja ne on samanikäisiä ja ne on tasavälein harvennettu. Mutta tässä tavoitellaan sellaista niin kuin luonnollista lopputulosta tai vähän sellaista luonnonmukaista ilmettä ja myös sitä monimuotoisuutta, että siellä olisi mahdollisimman vaihtelevaa. Eli sen takia suositaan eri-ikäisiä puita. Siellä saisi olla sitä ihan vanhaa puusukupolvea, yleensä ne vanhimmat leveä, oksaiset puut säästetään, mutta sitten myös, että siellä olisi keski-ikäistä ja nuorempaakin puustoa. Ja sitten myös eri puulajeja jätetään sinne kohteelle. Sitten harvennuksia ei tehdä tasavälein, vaan tehdään esimerkiksi aukkoja sinne tai jätetään pieniä puuryhmiä. Ja näistä puista, mitä säästetään, niin tosiaan tätä vanhempaa puusukupolvea säästetään ja sitten yleensä myös niin kuin lehtipuita säästetään. Ja sitten poistetaan taas varjostavia kuusia. Kuusi on semmoinen, se varjostaa tosi voimakkaasti ja myös se neulaskarike helposti happamoittaa sitä kasvualustaa ja siellä ei sitten siellä kenttäkerroksessa niin paljon ne kasvit pääse kasvamaan. Säästetään lahopuuta, se on myös monille lajeille tärkeä, eli ihan pysty- ja maalahopuuta mielellään jätetään kohteelle. Ja näissä raivauksissa suurin työ usein on toi risujen kerääminen ja sitten poisvienti tai sitten poltto siellä kohteella. Mutta ylipäätänsä kaikissa metsissä olisi hyvä olla semmoista kerroksellisuutta, että siellä olisi eri pituisia puita ja se puuston tiheys ja lajit vaihtelisi ja siellä olisi myös lahopuuta, niin silloin siellä on mahdollisimman monille lajeille mahdollisuuksia elää. Tuossa on tuommoinen vähän eksoottisempi raivauskuva, tämmöiset Ofeltin työhevoset, jotka on ollut joillakin kohteella sitten töissä mukana. Tässä vielä raivauksista, eli tosiaan suositaan vanhoja puita, lehtipuita, komeita maisemapuita ja marjovia lajeja. Ja sitten usein poistetaan nuorempaa puustoa ja harjostavia kuusia. Joskus kun menee tämmöiselle puustoiselle vanhalle perinnebiotoopille, niin sieltä kun sitä metsää katsoo, jos siellä semmoiselle kohteelle, joka on vaikka ollut 60-luvulla vielä laidunnuksessa, mutta sen jälkeen jäänyt laidunnuksesta pois, niin siellä näkee selvästi sen vanhemman puusukupolven, eli siellä voi olla jotain kookkaita vanhoja koivuja tai mäntyjä ja niiden oksat on tosi leveästi päässyt kasvamaan, koska silloin aikoinaan se maisema on ollut avointa ja sitten siinä on kasvanut semmoinen nuorempi puusukupolvi, joka saattaa olla sitten vähän niin kuin semmoista suoraa ja ei niin leveä oksasta, koska se on pikkuhiljaa kasvanut umpeen se metsä, niin siitä jo näkee tavallaan, että säästetään ne vanhat aikoinaankin jo laitumelle tulleet puut ja poistetaan sitä nuorempaa puustoa sieltä sitten. Ja nämä hakkuut aina vapauttaa ravinteita, eli jos tehdään iso puustonpoisto, niin olisi tärkeää saada heti laidunnus sinne sitten raivausten jälkeen. Eli jos siellä vaan tehdään raivaukset ja ei saada eläimiä paikalle, niin siellä nopeasti se kenttäkerroksen kasvillisuus röyhähtää sitten aika voimakkaaseen kasvuun. Ja se on tärkeää, että se hakkuutähde
kerätään pois ja se on tosiaan yleensä semmoinen isompi urakka kuin itse raivaus. Ja ne voidaan kerätä kasoihin ja polttaa jossain turvallisessa paikassa, mutta olisi kyllä hyvä, jos sille raivaustähteelle keksittäisiin jotain käyttöä ja miten sitä voisi hyödyntää. Sitten tietenkin raivaustähteä tehdessä on hyvä huomioida linnustolle tärkeät paikat ja ajankohdat, eli ei tehdä raivauksia lintujen pesimäaikaan huhtikuusta heinäkuulle ja monet lajit sitten oleskelee noissa tiheiköissä ja myös tämmöiset pesintä- ja ruokailupaikat on hyvä huomioida. Usein kyllä me tehdään näihin meidän kohteille niin suunnitelmat, niin silloin ihan suunnitteluvaiheessahan nämä pitää sitten jo huomioida. Ja samaten hyönteisille voi olla tärkeitä elinpaikkoja, esimerkiksi tämmöiset paahteiset alueet, paahteiset rinteet, missä on lämmin ja tuulen suojaisa ympäristö, niin ne voi olla tärkeitä paikkoja, että just tämmöisiin kohtiin esimerkiksi ei kasattaisi sitten niitä risukasoja. Ja sitten myös liito-oravat on hyvä huomioida metsää käsitellessä. Mutta nämähän on semmoisia asioita tosiaan, joita me sitten suunnitteluvaiheessa mietitään. Eli pääsääntöisesti urakoitsijan ei tarvitsisi näitä miettiä, mutta jos se nyt vaikka havaitsee liito-oravan papanoita ja muuta, niin siitä on hyvä sitten ilmoittaa meille. Ja sitten voidaan miettiä niitä toimia, että mitä siellä voi tehdä. Tässä on sitten kuvaa tämmöistä risujen poltosta. Tämä on Askalasta. Tuolla taustalla on tämmöinen hieno katajaketto niitty. Se on raivattu avoimemmaksi ja jätetty just niin kuin vähän yksittäisiä katajia sinne. Tämä oli aikaisemmin aika paljon enemmän ummessa. Ja tässä oli tosiaan iso homma oli kerätä näitä risuja ja sitten tehdä se poltto. Sitten niitosta. Minkä takia näitä niitetään, niin nämä niittyjen ja ketojen lajit on sopeutuneet hyvin valoisiin olosuhteisiin. Ja ne elää tämmöisessä karussa maaperässä ja ne on usein huonoja kilpailijoita. Ja sitten kun laidunnus tai niitto loppuu, niin tästä kookkaat heinät ja nopeasti kasvavat ruohot niin valtaa sitä alaa. Ja tämmöisiin esimerkiksi koiran putket ja kokkaat heinät ja padelmat ja muut. Ja tämä rehevöittävä vaikutus, niin sehän lisää näiden nopeasti kasvavien kasvilajien kasvua. Ja siihen tosiaan lannoitteiden lisääntyminen ja ihan ilmasta tuleva typpilaskelma vaikuttaa. Niittoa tehdessä sitten poistetaan ihan niittämällä tai raivaussahalla näitä kookkaita heiniä ja nuorta vesakkoa. Ja ajankohta olisi hyvä olla loppukesällä esimerkiksi heinä-elokuun vaihteessa. Silloin sitä ravinteita on kertynyt eniten tähän kasvustoon, eli sitä saadaan ravinteita sieltä sitten mahdollisimman paljon pois. Ja sen takia just tämä niittojätteen keruu ja poiskuljetus on erittäin tärkeää, eli se maaperän ravinteet on sitoutunut siihen kasvustoon, ja kun ne kerätään pois, niin se maaperä pikkuhiljaa köyhtyy ja alkaa muuttua näille niittylajeille sopivaksi kasvupaikaksi. Ja tämä on tosiaan työläinvaihe, tämäkin tässä työssä, eli tämä niittojätteen keru ja poiskuljetus. Ja olisi hyvä, jos tälle niittojätteelle kehitettäisiin lisää sitten hyötykäyttöä. Se voidaan kasata jonnekin sivummalle tai sitten polttaa, mutta on hyvä se olisi, jos se päätyisi vaikka rehuksi tai sitten esimerkiksi kompostoidaan tai muuta. Niittovälineestä sen verran, että niitto kannattaa tehdä tämmöisellä leikkaavateräisellä välineellä, viikate ja kolmioterä esimerkiksi. Murskaavateräisissä on sellainen, että ne helposti vaurioittaa sitä kasvillisuutta enemmän ja tulee sitten kuivumisvaurioita ja siihen murskattuu pintaan helpommin kasvitauteja. Mutta sehän sopii sitten toisaalta näiden ongelmakasvien poistoon, eli jos on vaikka koiran putkea tai sananjalkaa tai vadelmaa, niin se voi olla ihan hyväkin, että niihin tulee sitten niitä, esimerkiksi ne kuivuu vähän tehokkaammin. Ja sitten on just se, että jos on tällainen, hyvä olisi, että se tekee se, niin tuossa on sellaista, että saadaan kerättyä pois
Eli se, että se ei sitten jää sinne maastoon. Tuossa on kuva sitten, pompattiin tämmöisen ruovikon niittoon. Nyt tämmöinen Jomus Oy on tuonut tämmöisen hienon ruovikon murskaukseen soveltuvan koneen. Ja tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä on tämmöinen pieni ja kevyt, eli sitä on helppo kuljetella. Ja sitten siinä on tosiaan tämmöinen kauko-ohjaaja, millä sitä ohjataan. Tai sitten voidaan ajaa myös päältä. Eli mutta että ilmeisesti käyttö on aika niin kuin yksinkertainen ja kätevä, että tässä työkaveri kokeilee sen ajamista. Jomus tuo näitä maahan, että jos on kiinnostaa laitteet, niin heidän nettisivuiltaan kannattaa käydä katsomassa. Sitten me on tehty ja tehdään aika paljon näitä laitumien aitaamisia. Aitatyyppejä on erilaisia. On nauta-aitaa, lammasaitaa ja sitten on tehty myös petoaitoja. Ja näissä tämä menee sillä tavalla, että me ELY-keskuksesta voidaan kilpailuttaa aitamateriaalit erikseen ja toimitetaan ne kohteelle. Ja sitten kilpailutetaan se aidan pystytystyö erikseen. Tai sitten voidaan siihen pystytystyöhön sisällyttää myös nämä materiaalihankinnat. Eli sitten urakoitsija hankkii myös materiaalit kohteelle ja meillä tulee sitten esimerkiksi lista siitä niin kuin vähimmäisvaatimuksista. Ja useinhan nämä aidat sisältää kaikennäköisten rakenteiden tekoa. Tuossa kuvassa ilmeisesti on tällainen alue, jossa kulkee luontopolku. Eli sinne on pitänyt tehdä tämmöinen aidan ylitys, jota sitten, josta pääsee laitumelle tai laitumelle pois ilman, että on riski, että portti jää auki. Ja kaikennäköisiä karjasiltoja ja muita sitten on myös rakennettu näille kohteille. Ja toi Maisa Pakkinen tuleekin tässä myöhemmin kertomaan niistä sitten tarkemmin. Mutta meille tulee siitä semmoinen työmaaohje ja myös tarjous pyynnössä on tarkkaan kuvattu sitten ne vähimmäisvaatimukset. Eli ne on tosi tärkeitä, että lukee huolella ne. Ja sitten yleensä edellytetään siellä kohteella käymistä ennen tarjouksen jättöä, jotta sitten työntekijä, suorittaja, niin tietää, mihin on ryhtymässä. Sillä nämä on monesti aika haastavia kohteita. Nämä perinnebiotooppien aitaamiset, siellä voi olla kallioita. Joudutaan kalliokiilolla laittamaan aitatolppia kiinni. Voi olla upottava rantaniitty, mihin sitten uppoaa niin kuin se tolppa ihan yllättävän syvälle. Päätyy olla todella pitkät aitatolpat. On jyrkkiä rinteitä, missä on vaikea työskennellä ja kuljettaa materiaaleja sinne. Ja sitten ojien ylitykset ja muut niin on haastavia. Eli aina siihen kohteeseen sitten on hyvä tutustua ja lukea tosi tarkkaan ne meidän työmaaohjeet läpi. Tässä on joitakin kuvia. Tässä vasemmalla ylhäällä on tämmöinen maanomistajat niittämässä heidän kohdetta. Sitten tässä oikealla ylhäällä on tämmöinen petoaita. Eli tästä näkee tätä rakennetta. Eli täällä on tosi monta sähköjohtoa tiheästi. Ja täällä on tosi tärkeää, että täällä alhaalla tämä alalanka, se on noin 20 senttiä maanpinnan yläpuolella, koska nämä vedot sitten usein tulee laitumelle, niin kaivautumalla tuon aidan ali. Ja sitten tässä on joitakin kuvia näistä raivauksista, että ihan vaan tämä aitallinen raivaaminen, niin se voi olla aika iso työ. Ja nämä on tosiaan pitkiä nämä meidän aitalinjat ollut, että siinä on kyllä sitten sitä urakkaa. Voi olla paljonkin. Tässä on muutama yksityiskohta. Esimerkiksi tässä on tämmöisen petoaitaan portin kohdalle kaivettu verkkoa tänne maan sisään, jotta sitten sieltä kaivamalla ei portinkaan alta pääse laitumelle. Ja sitten täällä menee tämä musta sähköjohto, minkä kanssa viedään sitten sähkö tuonne portin toiselle puolelle, niin maan alta. Ja tässä oikealla on sitten Maisalla taitaa tulla sama kuva, mutta tässä on tämmöinen portti. Tämä on myös alue, jossa ihmiset retkeilee, niin tämä on tämmöinen pieni kallistus, että tämä portti itsestään sitten sulkeutuu. Ja tässä myös tätä lammasverkkoa on laitettu tänne, jotta karitsat ei pääse laitumelta ulos, eikä myöskään sitten pedot laitumen puolelle. Ja sitten näitä aitoja tehdessä, niin aika semmoista kekseliäisyyttä ja monipuolista otetta vaaditaan. Tässä on tosiaan tämä M&M Paakkiset, jotka on meille tehnyt aitoja, niin kehitti tämmöisen ihan hienon
ratkaisun. Eli petoaidoissa nämä vaikeimmat tai kriittiset kohdat on nämä vesistöt, ja esimerkiksi ojien kautta niin peto tulee helposti sinne laitumelle. Ja näitä tämän tyyppisiä ei ole tehty Suomessa juurikaan aikaisemmin, että tämä idea on tullut tuolta ulkomailta. Ja täällä roikkuu nyt tämmöisiä ketjuja, jotka toimii semmoisena niin kuin näköesteenä ja pelotteena sille pedolle. Mutta haluttiin sitten vielä lisää siihen varmuutta, niin täällä on tämmöisiä metallitankoja, toivottavasti näkyy sinne, joissa sitten kulkee myös sähkö. Ja jos vedenpinta nousee, niin se sähkö siitä sitten katkeaa. Ja näissä oli myös hienosti mietitty, että näitä voi irrottaa ja siellä oli niin kuin koukkuja laitettu tai nostaa näiden korkeutta. Ja tosiaan, jos tähän olisi lyöty vain tolpat, niin sitten tulvan aikaan, kun tässä ojassa kulkee paljon kaiken näköistä roskaa, niin siihen tulisi sitten, ne patoutuisi siihen. Onko Maisa kuulolla, haluatko jotain täydentää tähän liittyen, tai kerroksä sitten sun esityksessä vielä lisää? No tämä oli sellainen kehitystyö, että miten tällaisia toteutuksia saisi, että ulkomailla näitä tehdään enempi näitä ketjujen sähköistyksiä, mutta se ketju oli ehkä vähän sitten haastavampi, niin sitten puolisoni Markus kehitti sitten nämä tällaiset tikut, jotka on kevyet, ja ne ei sitten pysy sitten stabiilisti tavallaan paikallaan, että niistä ei tavallaan pääse sitten läpi helposti kulkemaan, että meillä on täällä kotona sellaiset viritelmäpatentit, että mistä materiaalista ja kuinka toteutetaan, ja tällainen toteutus siitä tuli, että akku tai paimenessa pitää olla vaan sit tarpeeksi potkua, ja sitten myös se akku, mikä siihen laitetaan, pitää olla tarpeeksi vahva. Joo, mutta hyvä esimerkki siitä, että nämä on tosi vaihtelevia nämä kohteet, ja siellä joutuu sitten kehittelemään ja miettimään uusiakin ratkaisuja. Ja yleensä just sitten yhteistyössä, että hyvä aina sitten keskustella urakoitsija ja meidän elyn kanssa eri vaihtoehdoista. Sitten on tehty siltoja, näistä varmaan Maisa kertoo tarkemmin, eli monennäköisiä rakenteita siellä tarvitaan. Ja kun me sitten kilpailutaan näitä töitä, niin nämä isommat kilpailutukset tulee näkyville Hilmaan. Eli tässä on tämä nettiosoite www.hankintailmoitukset.fi, eli sitä kannattaa seurata. Sitten jos otetaan pieniä kilpailutuksia, niin me voidaan laittaa sitten tarjouspyyntöjä suoraan semmoiselle toimijoille, joita me tiedetään. Eli jos te olette kiinnostuneet joistain tämmöistä töistä, esimerkiksi niittotöistä tai muista, niin laittakaa ihmeessä mulle nyt yhteystiedot tulemaan sähköpostilla. Tuossa lopussa on mun sähköpostiosoite. Niin me lisätään teidät sitten semmoisen meidän urakoitsijataulukkoon, mihin me sitten, kenelle me sitten lähetetään näitä tarjouspyyntöjä. Ja urakoitsijan tarvitsemasta kalustosta, niin esimerkiksi puustoraivaukseen tarvittavia välineitä, niittovälineitä, mitä kaikkea tarvitaan raivausjätteen polttoon. Tosiaan ruovikoniittoon on tullut uutta kalustoa ja sitten erilaiset kuljetusvälineet. Eli yleensä me kyllä, siis jos me kilpailutetaan tai sitten jos urakoitsija kilpailuttaa, niin sieltä materiaalitoimittaja kanssa voi sopia sen toimituksen kohteelle. Mutta kyllä varmasti semmoista kuljetuksen tarvettakin on, ja sitten myös toi esimerkiksi niittojätteen pois kuljetus, niin tämmöisiä asioita sitten siinä voi tulla mietintää, ja näistä varmaan Maisakin osaa sitten kertoa paremmin, jos teille tulee mieleen kysyttävää. Sitten lopuksi haluaisin vielä mainostaa, että me ollaan ammattiopisto Livian kanssa nyt suunnittelemassa tämmöistä niittokoulutusta, ja toivotaan, että sitä kautta saataisiin uusia yrittäjiä alalle. Nyt jos kiinnostaa, niin taas voitte laittaa mulle sähköpostia. Sähköpostilla tiedän sitten, että olette kiinnostuneita, niin laitetaan sitten teille siitä ilmoitus, ja varmaan Luotu-hankkeen kautta mainostetaan myös tätä koulutusta ja Livian sitten sivuilla myös. Sitten ihan hyvää perustietoa löytyy tämmöisistä Ruokaviraston sivuilla olevista perinnebiotooppien hoitokorteista. Nämä on jo aika vanhat, mutta asia on ihan edelleen ihan hyvin näissä kuvattu, eli niitä voi sitten etsi vaikka hakusanalla perinnebiotooppien hoitokortti. Ja jos on kiinnostusta niin kuin vähän enemmän taustottamaan näiden luontotyypeistä, niin
sellainen raportti kuin luontotyyppien uhanalaisuus, niin löytyy ympäristö.fi-sivulta, missä sitten on kerrottu vielä taustoja lisää. Kiitos, mutta tässä oli tämä mun esitys ja tässä lopussa nyt näkyy tuo sähköpostiosoite, niin pistäkää mulle sitten sähköpostia, jos nyt kiinnostuitte. Eli liina.salonen@ely-keskus.fi. Kiitoksia. Kiitos paljon Liina tästä esityksestä. Tosiaan tällä hetkellä ei ole kysymyksiä, joten voidaan mennä ohjelmassa eteenpäin. Seuraavaksi meillä on vuorossa esitys Ruovikon niitto osana merenrantaniittojen kunnostuksia. Ja asiantuntijana on ylitarvistaja Maria Ylirenko ELY-keskuksesta. Ole hyvä, Maria. Kiitoksia ja huomenta kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Maria Ylirenko ja toimin ylitarkastaja täällä ELYllä luonnonsuojeluyksikössä ja luonnonsuojelun edistämisryhmässä. Ennen tätä työtä tehnyt aika paljon hommia erilaisissa hankkeissa, mitkä liittyy tähän ruovikon niittoon ja hyötykäyttöön ja sitten osaltaan niin kun ihan näin kunnostuksiin, että viimeisimpänä toimena oli toi lintuvesikoordinaattori tässä Helmi-ohjelmassa ja siinä sit kunnostettiin näitä lintuvesikohteita, josta tästä nyt esimerkiksi alla kuva tuolta Porista ja niittämällä nimenomaisesti. Eli jos puhutaan tästä ruovikon niitosta, niin silloinhan me puhutaan järviruoasta, eli tämmöisestä kasvista, joka on hyvin laajalle maailmaan levittäytynyt. Ja tässä Suomessa myös puhutaan kaislasta, vaikka se ei niin kuin ole virallinen nimi, mutta puhekielessä käytetään myös tätä kaislaa. Ja tätä ruokoa kasvaa makeiden ja suolaisten vesien rannoilla ja myös ojissa ja soilla, eli hyvin, hyvin laajalle elinympäristöihin levittäytynyt kasvi. Tässä esityksessä nyt ehkä enemmän mennään niihin merenrantaniittyihin, mutta totta kai tämä myös niin kuin pienempiä kohteita myös kasvaa niin kuin järvien rannoilla, mitä voidaan kunnostaa. Eli kuten Liina tuossa jo sanokin, että tässä taustalla, miksi tämä ruovikkoalueet on lisääntynyt Suomessa, niin on tämä perinteisen maatalouden tai perinnebiotooppien muitakin koskeva tämmöinen perinteisen maatalouden vähentyminen, eli se, että vesistöjen rehevöityminen lisännyt näitä ruovikkoalueita, niin myös tosiaan tämä rantalaidunten väheneminen ja se, että aikaisemmin sieltä rannoiltakin niitettiin talvirehua eläinten ruuiksi. Ja sitten aina täytyy muistaa tässä ruovikossa, kun puhutaan, että meillä ei ole missään nimessä tarkoitus, että meillä kaikki ruoko poistettaisiin rannoilta, vaan osa meidän lajistosta kyllä myös hyötyy tästä ruovikosta. Eli pitää löytää tämmöinen tasapaino näiden ruovikkojen niiton välille tai niittoon. Eli ja sitten osaltaan jossain paikoissa ruovikot voivat ehkäistä eroosiota tai sitten jos ne ruovikot kasvaa esimerkiksi jokien varrella tai sitten ihan siellä jokisuistossa, niin silloin ne saattavat myös sitovat niitä ravinteita. Eli pyrkimys on aina näissä ruovikkojen niitoissa ja niiden suunnitellussa tällaiseen mosaikkimaisuuteen. Ja semmoiseen niin kuin kokonaisvaltaiseen tarkasteluun. No tässä on nyt sitten laajamittaisesti tätä ei ole nyt viimeisimpänä vuosina laskettu, mutta tämä on tämmöisestä opasranta-alueiden monikäyttösuunnittelu, joka on tehty 2013, niin siinä on arvioitu näitä ruovikkojen
määrää Suomessa ja suurin osa näistä ruovikoista sijaitsee täällä Etelä-Suomen rannikkoalueilla. Ja arvioiden mukaan noin 10 000 hehtaaria meillä olisi ennallistamiseen soveltuvia rantaniittyjä. Ja suurimmassa osassa näissä kasvaa nimenomaan ruovikko, eli potentiaalia kunnostuksiin olisi. Ja 50-luvun tilanteesta tämä on merenrantaniittyjen määrä on vähentynyt noin 10 osaan, eli aika merkittävä vähentyminen. No sitten jos me mennään siihen itse niittoon, niin mitä näillä merenrantaniittykohteilla niitolla tavoitellaan? Eli tuossa jo Liinan esityksessä tulikin vähän, että tällä niittoa tehdään yleensä tässä alueen peruskunnostusvaiheessa, eli silloin kun siellä kasvaa se 3-metrinen ruovikko. Ja sitten voidaan tehdä tällaisena täydennysniittona, laidunnuksen täydentäjänä. Mutta sitten meillä on tämmöisiä tärkeitä lintuvesiä. Esimerkiksi tässä kuvassa on tämmöinen Porista Yyterin lietteet, jossa on jo vuosia tämä niitto ollut se ainoa hoitotoimi. Ja siellä tätä toteutetaan vuosittain niittona. Eli siellä kohteella ei ole laidunnusta. Tämä on Etelänsuonsiirin lisääntymisaluetta ja sen takia ollaan nähty, että se on tällä kohteella nyt parempi se, että sitä hoidetaan niittäen. Ja sitten meillä saattaa olla semmoisia tilanteita, että vaikka maanomistajat ei halua laidunnusta, mutta on silti tärkeää, että siellä olisi avointa rantaa. Ja useimmiten näillä kohteilla tehdään niittomurskausta. Ja tässä on aika hyvä esimerkki, että mikä on niin kuin tavoitteena. Eli tavoitteena on tämmöinen veteen asti avoin ranta, mutta käytännössä tämä on useilla kohteilla ei saada toteutettua tällä tavoin, koska sitten meillä on laitteistossa hieman semmoisia puutteita, eli meillä on maalle soveltuvia laitteita, mutta useasti tuosta ja sitten veteen soveltuvia laitteita, mutta sitten meillä ei ole siihen välivyöhykkeelle soveltuvia laitteistoja. Eli tuossa usein kasvaa ruokoa tuossa rannan ja veden tai rantavyöhykkeellä sillä tavoin, että sitä ei saada siitä niitettyä, koska vesi on liika matalaa tai sitten siellä on liian paljon vettä. No sitten vähän niin kuin tästä talvi- vai kesäruoka, että mitä ehkä liittyy eniten ehkä siihen, että kuinka paljon halutaan niin kuin tainnuttaa sitä ruokoa, jos siellä nyt ei tule vaikka sitä hoitotoimenpidettä ja osaltaan, että halutaanko tätä hyötykäyttöön. No lähtökohtaisesti yleisesti ottaen näillä meilläkin niitossa olevilla kohteilla, niin siellä ei voida niin kuin lintujen pesimäkauden aikana niittää. Eli niitot ajoittuvat enemmän tuonne syksylle ja silloin tai loppukesään. Ja jos me ajatellaan sitä ruokoa, niin silloin siihen on sitoutunut eniten sitä ravinnetta, jolloin sitä saadaan poistettua sieltä, jos se ruokomassa kerätään pois. Ruoka alkaa syksyllä pumppaamaan sinne juuristoonsa ravinteita varastoon ja odottaa seuraavaa kasvukautta, jolloin silloin se poisto on tietysti mahdollista, mutta silloin ei välttämättä siihen maanpäälliseen ruokomassaan ole sitoutunut niitä ravinteita niin paljon. Sitten talvella taas ruoko maanpäällinen tai vedenpäällinen osa, niin siinä on ravinteet siellä juuristossa, mutta esimerkiksi niin kuin keväällä ennen, jos ajattelee näitä laajoja merenlahtia, jotka on lintuvesialueita useasti, niin, tai yleensä aina, niin silloin toi
keväällä suoritettu laitumen peruskunnostus ennen kuin muuttolinnut saapuu, eli maaliskuussa noin, niin on kyllä mahdollista. Ja silloin, jos se laidunnus saadaan sinne sitten heti alkamaan. Ja tosiaan sitten keväällä se uusi kasvusto käyttää sitä juurivarastoravinteita kasvuun, ja silloin pumppaa niitä ravinteita tuohon päälle tai veden tai maanpäälliseen osaan. No sitten vähän tästä niittovälineistöstä, millä niitetään. Eli ensinnäisenä tietysti on huomioitava, että tehdäänkö me maalla vai vedessä tapahtuvaa niittoa, että myös näillä merenrantaniittykohteilla, mihin laidunnusta tulee, niin tavoitteena on se veteen asti avoin rantaviiva, jolloin niin kuin optimaalisessa tilanteessa siellä myös sitten tehdään tätä vesiniittoakin. No sitten se tosiaan se niittoajankohta, joka niin yleensä näillä kohteilla on sieltä syksystä kevääseen. Ja sitten tästä huomioitavaa tässä laitteiston valinnassa on myös tämä, että kuinka kovaa siellä on. Ja toisaalta taas kuinka korkea vesi siellä on. Että nämähän on hyvin niin kuin alttiita sille nämä kunnostustoimet, että mikä on se veden korkeus. Jos ajatellaan tätä, tässä on kuva nyt parista tällaisesta vähän isommasta laitteistosta merenrantaniittyjen kunnostuksessa, jos vesi on kovin korkealla, niin silloin ei pääse niin paljon niittämään sinne veden puolelle. No sitten täytyy miettiä, että kerätäänkö ruovikkoa. Tässä on nyt tällaiset laitteistot, millä kerätään, eli tässä on tämmöiset telaketjukoneet, ja millä niitto murskataan, ja toi silppuri sitten silppuaa sitä tonne kuljetuslaitteeseen, ja sitten tässä on tämmöinen niin kuin virolainen laite tässä alakuvassa, missä on tämmöinen niputtava pää. Virossahan on pitkät perinteet ruokokattojen tekemisestä, ja sitä hyödynnetään siellä tähän, tällaista laitteistoa on siellä käytössä, mutta Suomessa ei ole, vaikkakin tälle talviruoolle olisi kyllä ilmeisesti kysyntää, että sitä saataisiin kerättyä. Eli näissä merenrantakohteilla, kun tässäkin on näitä telaketjulaitteita, niin tämä koneiston aiheuttava pintapaine pitäisi olla mahdollisimman pieni, että ne on tosi upottavia kohteita. Ja tietysti se niittovälineistön kuljetus on yksi semmoinen huomioitava seikka, että me saadaan sellaista laitteistoa, millä päästään kohteille. Ja joskus ne on haastavia, ne paikatkin, missä saatetaan tehdä. Eli tässä on nyt kuva, että niin kuin on kuljetettu saareen niittovälineistöä, ja silloin ehkä tämmöinen vähän pienempi laitteisto on ehkä parempi kuin tuommoinen suurempi. Ja toisaalta niin kuin yhä enenevissä määrin Helmi-ohjelmassa on myös tullut tämmöisiä kohteita, mikä on ehkä pinta-alaltaan myös vähän pienempiä, jolloin sinne ei ole oikein järkevää viedä tuommoista isoa laitteistoa. Ja sitten tähän vesiniittoon huomiona, että se tosiaan pitää saada tuotua sieltä vesistöstä pois, ja yleensä se vaatii sitten tämmöistä helpoiten menee, kun on esimerkiksi tällaisella traktorin avulla sitä nostetaan sieltä rannasta ja sitten kuljetetaan tämä niittomassa pois. No sitten vähän niin kuin näissä merenrantaniityillä, niin nyrkkisääntönä voi tälle niittomassalle pitää, että sen pitkänä
pitkänä niitettyä, niittomassa ei saa jättää milloinkaan alueelle, ja vedestä se tietysti on poistettava muutenkin. Se yleensä tai on ehtona sille, että sitä saa yleisesti ottaen sitä ruovikkoa sieltä niittää. Mutta tässä niittomurskauksessa se voidaan jättää paikoilleen, mutta silloin olisi hyvä, että se suunnitellaan niin, että sinne tulee keväällä riittävän ajoissa tarvittavan määrän näitä eläimiä, että ne sitten syö sitä kasvavaa ruovikkoa. Ja sitten tosiaan noita täydennysniittoja voidaan tarvita. Tässä on nyt kuva tämmöisestä keissistä, missä syksyllä on niitetty toi ruovikko, ja sitten tuossa oikeassa alakuvassa on sitten kuva, että miltä se näyttää keväällä. Eli tuohon, kun saadaan eläimet sitten paikalle, niin sitten ne alkaa syömään kasvillisuutta. No sitten vähän ehkä pikaisesti tästä suunnitelmallisuudesta, että olisi hyvä, että näitä niittojakin suunniteltaisiin tällaisina laajoina kokonaisuuksina, koska silloin pystytään huomioimaan ne alueen lajisto sillä lailla, että jos meillä on jollain alueella sellaista ruovikkoa tarvitsevaa lajistoa, niin sinne jätetään ruovikkoa, mutta sitten taas niin kun on näitä avoimuutta vaativia lajistoa, niin silloin se kokonaiskuva syntyy näiden välille, ja sitten toisaalta voidaan huomioida nämä vesien suojelun ja virkistyskäytön tavoitteet. Eli yritetään löytää se tasapaino tästä ruovikoiden hyödyntämiseen ja rantaniittojen ennallistamiseen ja sitten sen käsittelemättömän ruovikon välillä. Käytännössä tämä tarkoittaa, että tällaisilla laajoilla alueilla se niiton suunnittelu tai ne laidun järjestelyt olisi jo alustavasti tehty ja ne luontoarvot kartoitettu, ja sitten voidaan näitä kohteita ruveta suunnittelemaan, ja näin tämä koko rannikkoalue otetaan huomioon kokonaisvaltaisesti. No sitten vähän näistä tarvittavista luvista, vaikka niin kuin työntilaaja yleensä nämä on huolehtinut, mutta että ehkä hyvä muistaa, että varsinkin esimerkiksi vesialueella tapahtuvasta koneellisesta niitosta on tehtävä tämä niittoilmoitus, ja aina nämä vaatii tämän maa- tai vesialueen omistajan luvan. Sitten tämä suojelutausta, niin mitä tehdään, että tietysti yleensä jos näitä suojelualueilla tehdään, niin yleensä siellä on sitten taustalla tilaajana ELY-keskus tai Metsähallitus, mutta jos tulee tämmöisiä jotain alueita, niin nämä on hyvä pitää mielessä. Ja sitten mahdollisia muita lupia, mitä voidaan tarvita, niin tässä on nyt tullut vastaan, että kaavoituksessa voi olla jotain kaavamääräyksiä, minkä takia pitää sitten tämä huomioida. Mutta kuten sanottu, niin yleensä työn tilaaja on huolehtinut näistä tarvittavista luvista. Ja sitten pieni tämmöinen, mikä näissä on, usein yrittäjiltä tulee tätä palautetta siihen, että kun ei ehkä tehdä näitä niittoja niin laajasti kuin olisi ehkä haluakin, niin ehkä tämmöisenä muistutuksena ja toi, että Suomessa kaikki vesialueet on jonkun tahon omistamia, ja nämä voi olla tosi pitkiä haasteellisia prosesseja, varsinkin nämä järjestäytymättömät osakaskunnat ja niille saatavat luvat, että yhtä mekin joudutaan näitä omistajilta näitä lupia hakemaan, ja tässä on nyt tästä Turun ammattikorkeakoulun laskenut näitä luvitukseen vietyä aluetta tai mentyä aikaa näihin niittoihin, joita he ovat tehneet, ja siellä oli yhteensä 27 vesialuetta, josta oli yhteensä 8 yhteistä vesialuetta, ja niissä oli noin 130 osakasta ja kuolinpesää, eli toi tämmöinen 330 hehtaari luvitus vaati noin 310 työtunnin panoksen. Eli ne on aika pitkiä
Ja tämä tosiaan koskee näitä vesijättömaitakin, mitä useasti on tässä niin kuin merenrantaniityilläkin. Eli niissä on yhteisomistajuus, joka sitten vähän hankaloittaa näitä alueiden saamista hoidon piiriin. Ja sitten mä nostin tähän vielä, meillä on tämmöinen ELY-keskuksella tämmöinen ruokosivusto, mistä löytyy tosi paljon materiaalia ja ohjeita, ja siellä on hyvin kattava julkaisuluettelo ja linkit julkaisuihin, mistä löytyy ruovikosta ja näistä hyötykäytöstäkin enemmän tietoa, ja meillä on tosiaan ELY-keskuksella käynnissä tällainen Baltic Read-hanke, joka on Suon Nurmisen säätiön vetämä, ja me ollaan mukana, ja Baltic Read-hanke ylläpitää tällaista ruokapostituslistaa, ja hankkeen koordinaattorille Michellelle voi laittaa viestiä, jos haluaa liittyä tämmöiselle ruokapostituslistalle. Kiitoksia. Kiitos Maria tästä esityksestä. Meillä on nyt tullut yksi kysymys tänne chattiin. Tämä todennäköisesti liittyy enemmän ensimmäiseen esitykseen, mutta kumpi vaan voi vastata, kuka tietää. Luen nyt tämän kysymyksen tässä ääneen. Eli olisin kaivannut tarkempaa tietoa perinnebiotooppien niittoaikataulusta. Kun tehdään kauden aikana parikymmentä kohdetta samalla porukalla, mitkä kohteista kannattaa niittää viimeisenä ja mitkä ensimmäisenä? Ajattelen, että myöhään kukkivien kasvien, kuten purtujuuren kasvupaikat, kannattaa niittää viimeisenä, mutta onko listaa siitä, mitä indikaattoreita voisi hyödyntää niittoaikataulun suunnittelussa? Mielelläni kehittäisin aikataulujen suunnittelua niin, että niitto olisi mahdollisimman tarkoituksenmukaista ja aiheuttaisi mahdollisimman vähän haittaa myös hyönteisille. Onko vastausta tähän? Joo, tämähän on just se kans ongelma, kun on, jos on monta maata urakkapaikkaa, missä pitäisi käydä ja aikaikkuna, että miten sieltä. Mutta ainakin voisi ajatella tämmöiset rehevästi kasvavat heinävaltaiset, missä ei ole vielä niin monipuolinen kasvilajisto, niin ne voisi olla vaikka siellä ensimmäisten joukossa. Ja toi ajatus kuulostaa ihan hyvältä, että myöhään kukkivien kasvien kasvupaikkoja voisi sitten myöhemmin niittää. Ja ylipäätänsä tuossa niitossa olisi ehkä hyvä mennä vähän semmoisenkin suuntaan, että siellä tehtäisiin vähän semmoista niin kuin mosaikkimaista niittoa, että jälki ei aina tarvitsisi olla niin tasasta, vaan silloin sinne jäisi myös semmoisia korkeampikasvuisia kohtia. Eli siinä sitten voidaan turvata niitä hyönteisiä myös, ettei sieltä ihan kaikkea poisteta, koska osa saattaa sitten tarvita vielä niitä varsia tai juuristoa tai muuta, että ne kasvit jäisi sinne jäljelle. Ja sitten noista hyönteisten huomioinnista, niin nyt Kaakkois-Suomessa on tehty semmoinen perhossovellus, mitä mä yritin tuossa etsiä, mutta mä en löytänyt nyt mistään sinne nettisivuja. Leena, Lehtoman Leena on. Jos me löydetään ne sivut, niin me voitaisiin laittaa tuohon viestikenttään, koska siellä siinä oli ainakin niitä perhoskasveja, niin sieltä voisi ehkä saada myös vinkkiä. Joo, ja Matti täällä vielä tekee toisen kysymyksen. Onko joku koostanut jo listaa myöhään kukkivista keto- kautta niittykasveista? No ihan sellaista listaa ei mun tietääkseni ole olemassa, että meillähän näihin perinnebiotooppien inventointeihin, niihin liittyy tietyt huomionarvoiset lajilistat. Ja kun tuossakin purtojuuresta puhuttiin, mä ehkä ajattelisin, että Matti, oot ehkä sieltä keskeisemmästä Suomesta tai Itä-Suomesta. Onhan toki lounassakin purtojuurta jonkun verran. Mutta ihan paikkansa pitää kyllä, että kyllä tiettyjä lajeja sitten aika myöhään ja hyviä ketolajeja vielä kukkii, että toi olisi ihan mielenkiintoinen asia. Me voitaisiin ehkä ottaa tuommoiseksi kehittämiskohteeksi, että laadittaisiin tällä perinnebiotooppiasiantuntijoiden joukossa tuommoinen myöhään kukkivien lista. Mutta vielä sen verran lisäisin, että toki jos alue on kovin rehevä, niin sehän kaipaa ilman muuta kahteen kertaan niittoa, että silloin niin kun, jos nyt alueella ei ole mitään harvinaisten perhosten tai muiden hyönteisten
elinympäristöä, niin aika surutta voi siinä ennen juhannustakin jo niittää ja sitten tehdä se toinen niitto vielä, jos se vaan niin kuin muuten siihen toimeksiantoon sopii. Uudeltamaalta on Matti kotoisin ja toki sielläkin sitä purtojuurta. Joo, mutta tänne tulikin tuommoinen hyönteiskasvi.fi, niin siitä voi varmaan katsoa ensin. Joo, se oli just se sovellus, mitä kaipasin, niin kiitos. Hyvä, että se tuli sieltä heti, löytyi. Joo, ja voin vielä kertoa Lehtomalleena, eli Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta, ja vedän täällä suojeluedistäminen ryhmää. Kiitos. Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä ja hyvistä vastauksista. Nyt en näe muita kysymyksiä täällä kommenttikentässä, joten voidaan sitten siirtyä tämän webinaarin viimeiseen puheenvuoroon, jossa meillä on asiantuntijana toimijoiden edustaja Maisa Paakkinen M&M Paakkinen Oy:stä. Ole hyvä, Maisa. No niin, tervehdys. Mä oon tosiaan Maisa Paakkinen ja me on, mä laitan tästä vähän näyttöä, jaan. Katsotaas. No nyt sain toimimaan. Pahoittelut. Vähän kesti. Eli mulla tässä nyt esityksenä näitä meidän kohteita. Ja me on tehty vuodesta 2021 näitä Helmi-hankkeen kohteita pääosin, eli aitauksia, raivauksia ja jonkun verran sitten tehty myös yksityisille. Ne on lähinnä sitten ollut laidon aitauksia tai koirapuistoja tai jotakin vastaavia. Ja meillä on nyt vakituisia työntekijöitä tässä, mä ja mun mies, meitä on 2 kappaletta. Ja sitten tarvittaessa on apuna tuttuja ihmisiä, muutamia henkilöstövuokrauksesta ja sitten muutama tuttu pienyrittäjä, jonka kanssa tehdään sitten yhteistyötä. Ja nämä kohteet on hyvin monipuolisia, monenlaisia, sekä kesä- että talvityötä. Tässä on jokunen kuva nyt tuolta Porvoosta sitten yhdeltä aika isolta kohteelta, jota aloitettiin ihan keskellä talvea, niin kuin kuvasta näkyy, että pakkasta oli aika lailla. Ja tässä tulee sitten lisää kuvia. Ja näissä on tärkeä näissä kohteissa, että aloitetaan, kun tehdään sitä aitaa, aloitetaan tehdä ja suunnitellaan se hyvin. Eli aitalinja raivataan kunnolla ja silleen, että siinä pääsee sitten liikkumaan koneilla, että ei tarvitse miettiä, että mihin se aita rakennetaan tai mistä välistä pujotellaan. Kaikissa paikoissahan tämä ei ole mahdollista, mutta jos se on mahdollista, niin se on ihan hyvä. Tämäkin kohde, mistä nyt nämä kuvat on, niin tämä oli yli 30 hehtaaria ja tässä oli aitalinjaa 3700 metriä. Ja sinne tosiaan rakennettiin sitten keskellä talvea osa. Tässä on nyt sitä aitalinjasta kuvia ja täällä me kokeiltiin sitten jään läpi, koska oli rantakohde. Ajateltiin, että jos saadaan jään läpi nämä tolpat porattua, ja nehän saatiin, ja nehän onnistui tosi hyvin, ja ne pysyi hyvin siellä, mutta sitten tulikin ongelma se, että koska me ei oltu käyty tällä kohteella niin kuin sulaveden aikaan, niin sitten selvisikin, kun jäät lähti, että tätä ei pystynytkään sit rakentamaan tätä aitaa kaikin osin siihen, mihin me oltiin se aitalinja laitettu. Eli sitten me pittiin niitä tolppia irti, ja se olikin sitten vähän haastavampi tehtävä. Ja tosiaan tolppien on hyvä olla mieluummin vähän liian vahvoja kuin liian niin kuin ohuita. Eli niin kuin tässä näkyy, niin puhelintolppia on kulmatolppina siinä, missä ne on sallittuja. Tai sitten tosiaan 100 tai 120. Että usein Suomessa näkee, että tehdään 50 jopa 60 tolpasta ja 1600-1700 pitkästä tolpasta. Ja sehän ei sitten pysy se aitalinja välttämättä pystyssä, kun muutenkin näillä kohteilla on usein vaativia kohteita, niin se on vaikeaa, se tolppien pysyminen. No sitten tässä on seuraava kuva, siinä on porttirakennelmaa, ja sitten siinä on keväällä valmista laidunta tältä samaiselta kohteelta. Se oli tosiaan tosi monipuolista, että se oli sellaista vanhaa metsää, ja sitten oli vähän niittyä ja oli merenrantaa, että se oli tosi monipuolinen kohde. Ja tässä on sitten
tästä sillan rakennuksesta. Tässä oli muistaakseni 9 metriä tämä silta, mikä tuli sitten tällaisen purouoman, pienen joen, miksikä sitä sanotaankaan yli, että sitä sitten rakenneltiin useampi päivä. Tässä on myös Porvoosta. Tämä oli myös meren rantakohde, että siellä oli jo alkukesästä aikamoinen järviruokokasvusto kasvamassa ja sinne sitten tehtiin aitalinjaa. Ja tässä on sitten tämä Uudenmaan elyn alueelta kanssa. Tästä löytyy sitten, tässä on verkko. Tästä verkosta ehkä sellainen kannattaa huomioida tämän lammasverkon laittamisesta, että kannattaa valmistajan ohjeita noudattaa, että miten ne tehdään, että me tuodaan itse Englannista Tornadon aitaverkkoa ja heillä on kyllä hyvin ohjeita ja koulutusta, että miten se aita kannattaa rakentaa. Että verkko on, niin kuin varsinkin jos se on haitensal verkko, niin se on kiristettävä hyvin, että se ei sitten jää pussille ja eläimet sotkeudu siihen. Ja sitten kun lyödään näillä sinkilöillä kiinni, niin niitä sinkilöitä ei saa lyödä pohjaan, koska sitten siinä tulee se ongelma, että siitä aidasta aita menee pussille helposti, koska on tarkoitus, että se pääsee sitten sään mukaan liikkumaan sen verkko siellä sinkilöiden sisällä. Sitten on näitä siltoja, nämä olikin tuossa Liinan esityksessä, samalta kohteelta sattuu olemaan. Ja näissä on niin kuin usein näillä kohteilla se, että täällä pitää niin kuin käyttää aika lailla luovuutta, että pitää olla niin kuin valmis etsimään tietoa, hankkimaan tietoa, miten tämä tehdään, jos sitä ei löydy, niin sitten keksiä itse. Mutta silti kannattaa sellainen pitää ehkä mielessä, että ei tarvitse pyörää keksiä uudelleen. Et me ollaan Suomessa aika aloittelijoita vielä näiden järeempien aitojen tekemisessä. Et maailmalla löytyy paljon tietoa ja YouTube opettaa kyllä sitten, että miten asioita voi tehdä ja kannattaa tehdä useimmiten. Et joskus joutuu kyllä sitten keksimään itsekin. No sitten oli tästä osaamisesta kysymys, että mitä osaamista on hankittu. Et mä laitoinkin, että tietoa ei ole koskaan liikaa, että mitä enemmän tietää, sen vähemmän sitten ymmärtää tietävänsä, että kannattaa olla nöyrä ja haluta kehittyä ja opiskella, kysellä, soitella viisaammilta, että esimerkiksi karjatilalliset neuvoo kyllä, että jos on joku ongelma ja kertoo vinkkejä. No meillä on koulutustausta tällainen, että mies on puuseppäkartoittaja ja mä oon sitten tallimestari luonto- ja ympäristöneuvoja, että me on tällaiselta ammattikoulupohjalta tehdään. Ja sitten me talvikaudella aina kun ehditään, niin osallistutaan luontoalan tämmöisiin lyhytkoulutuksiin, käydään messuilla. Saksassa on paljon messuja Englannissa näistä aitausjutuista, sieltä voi oppia paljon uutta. Ja sitten meillä on lisätyövoimana tosiaan talonrakentaja, maalari ja hevosenhoitajaa ja sitten on joskus ollut joku työharjoittelija, jolle me on maksettu palkka. Ja hyviä työntekijöitä saa, kun on valmis maksamaan heille riittävästi palkkaa. Että se ei ole ongelma. Ja tosiaan, jos on rakennuspohja tai eläintenhoitajapohja, niin sitten on tottunut kovaan työhön ja osaa myös sitten tietää, miten asioita kannattaa tehdä. Ja kun kunnostaa näitä perinnebiotooppeja laidun käyttöön, niin siinä on hyvä olla perustiedot sit laidun eläinten käyttäytymisestä, koska sitten voi rakentaa ne aitaukset niin, että ne on turvallisia eläimille ja sitten tulee tämä eläinten hyvinvointilaki huomioitua, koska sekin asettaa tietyt rajoitukset siihen. No kalustoa meillä on jonkun verran, että meillä on mönkkäri. Onkohan tuo nyt joku, en mä tiedä, onko se 700-kuutioinen Yamaha ja sitten on minikaivinkone, siihen iso peräkärry. Ja sitten meiltä löytyy pieni vene sitten, jolla pääsee saaristokohteisiin. Ja näissä on ehkä näissä työkoneissa hyvä huomioida se, että kannattaa hankkia laadukasta, koska näissä kohteissa niin, se voi se mönkiä upota sinne mereen tai se kaivuri voi kaatua johonkin, niin sitten tavallaan laadukkaat koneet kestää paremmin. Sitten meillä on tuommoista tolppajunttaa ja muuta sitten, että jolla pystyy laittamaan tolppia maahan sekä käsikäyttöön että kaivuriin tuleva. Ja sitten paikallisilla rahtiliikkeillä löytyy kyllä, jos on saarikohteita, niin he kyllä kuskaa sitten kohtuuhintaansa tavaraa saareen ja saaresta pois sovitusti.
Ja sitten, no tässä oli ehkä tämä edellinen kuva vielä ennen tätä loppua, niin tässä on tärkein työväline on kuitenkin meidän ne ihmiset, jotka tekee meidän kanssa töitä. Et siellä voi joutua mitä ihmeellisimpiin paikkoihin. Tässäkin uitettiin just keväällä, aikaisin keväällä jäi sen purouoman yli vajeria, aitavajeria. Et siellä voi joutua mohallaan rämpimään missä tahansa. Et se on sellainen kuitenkin, että jos saa hyviä tyyppiä töihin, niin kannattaa pitää ne töissä ja maksaa niille riittävästi palkkaa. Niin sitten saa ne uudelleenkin. Ja tässä on tämä viimeinen kuva sitten. Tämä on sellainen kokooma-aitaus. Tehtiin tuonne Porvooseen, just tähän 3700 metrin aitalinjan kohteeseen, josta sitten karja laitetaan ensin tähän kokooma-aitaukseen ja sitten siitä laitumelle ja sitten taas toisinpäin, kun laitumelta haetaan pois. Tässä oli tämä mun lyhyt esitys. Kiitoksia kuulijoille. Onko kysymyksiä? Saa esittää. Kiitos mullaisesta esityksestä. En huomaa, että olisi vielä tullut tänne chattikenttään kysymyksiä. Täällä on sen sijaan kommentoitu edellistä kysymystä näistä hyvistä niittykasvilajeista. Eli tänne tuli nyt listaus sellaisista lajeista, joiden kukinta ajoittuu suht myöhään ja joita kannattaa ehkä jonakin vuonna jättää kokonaan niittämättä. Eli tällaisia lajeja ovat esimerkiksi kaunokit, poislukien vuorikaunokki, iso- ja pikkulaukku, ketoneilippä ja peurankello, kultapiisku, sarjakeltanot, syysmaetiainen tuoreilla ja kosteilla niityillä, karhunputket ja mintut. Eli tällainen lyhyt listaus tuli liittyen tuohon lajikeskusteluun. Mutta tosiaan muita kysymyksiä ja kommentteja ei ole nyt tullut. Oliko Liinalla tuossa käsi ylhäällä äsken? Joo, sen verran. Tuli mieleen, että olette näitä siltojakin rakentanut ja varmaan sitten miettinyt niitä, sä saataisit sanoa, että lujuuslaskelmia tehty ja muuta, että sekin on hyvä huomioida. Joo, nämä sillat tosiaan, näissä kannattaa lujuuslaskelmia tehdä, koska siihen voi olla, me laskettiin jollekin sillalle, että siihen mahtuu 9 iso emolehmää, 1000 kiloa ja niiden vasikat. Että se kannattaa tosiaan miettiä ne lujuuslaskelmat, että mulla on tosiaan velipoikan rakennesuunnittelija, että hän on sitten laskeskellut näitä jonkun verran, mutta siinä kannattaa pitää sellainen mielessä, koska sitten jos sieltä tippuu 9 jotain jalostuskarjan jäsentä jonnekin jorpakkoon vasikoineen, niin se voi olla taloudellisesti aika iso sit menetys, ja siinä yllättävän isot voimat tulee kyseen, jos ne vauhdilla juoksee sinne. Joo, kiitos. Kiitos kysymyksestä ja vastauksesta. Mutta nyt ei taida olla enää uusia kysymyksiä luvassa, joten kiitän kaikkia tähän tilaisuuteen osallistuneita. Ja muistutan tässä, että viikon päästä Luotu-hankkeessa on keskiviikkona kello 9 alkaen vuorossa webinaari aiheesta luvat ja lainsäädäntö luonnonhoitotöissä. Tähän webinaariin pystyy vielä ilmoittautumaan, joten tervetuloa mukaan mikäli kiinnostaa. Mutta nyt tosiaan kiitän osallistumisesta ja toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Ja tämä tilaisuus on päättynyt.